Ya puedo ver. Sí. Joko Kärpä. Yes. Eli tosiaan kauden ensimmäisiä etkoja vietellään länsikaden. Länsikadun kaudessa saatiin Halosen Ville tänne haastateltavaksi. Sillä on vielä pientä loukkaantumista on tällä hetkellä pikkuhiljaa kunnossa latolla, että kautta tähän asti vielä mennyt loukkaantuneena, mutta kohta puolella kuulemma takaisin kentällä. Joo, tuossa tosissaan vähän takapaski tuli. Aloitti reenaamaan tuossa elokuussa, niin sitten vähän vanha vamma uusitu siinä ja piti toimenpide tehdä. Nyt on vähän odotettu kauemmin mennyt tätä palukautalla, mutta tässä pari viikon sisään varmasti niin ihan peleissäkin sitten jää läpi. Tässä viikon ollut joukkoja mukana ja taas parasta reenaamassa. Pikkuhiljaa takaisin sitten. Kyllä. No ihan sitten tähän joukkueen alkukauteen ihan hyvin startannut nyt. Runkosarjassa siellä 4 tällä hetkellä ollaan ja edellisestä 6 pelistä 5 voittoa, niin ihan hyvä alkukausi on ollut. Niin, mitä syitä itse näet, että alku on startannut näin hyvin? No, meillä on laadukas joukkue kuitenkin, vaikka nousijoita ollaan, niin omasta mielestä aika hyvä joukkue, että on kuitenkin saanut jälkeelle. Ja maalivahtipeli toiminut, alivoima toiminut ja ne tarvittavat maalit sitten. Sitten jos ei ne mitään reiloja voittoja sinänsä ollut, että ollaan pystytty kääntämään ne tiukat pelit voitoksi. Siinäpä ne oikeastaan on. Kyllä, tiukkoja pelejä on tosissaan ollut, että maalieroja on aika moni ollut ja jatkoaikaa rankkareita, niin maalithan ne ratkaisee kumminkin, niin kyllä. Näillä hyvä jatkaa ihan. Kyllä, ja laajalla rinnalla on tullut sillä onnistumisia, että ei olla periaatteessa minä vähän kilpailussa, vaan kaikki jatkuvasti oikeasti kyllä, kyllä. Sehän on ollut ihan hyvä huomata, mitä me aikaisempiin kausilta on verrattuna, että ollaan meillä aika kivarassa just oltu. Ja laajalle rintamalla sitten tosissaan tätä onnistumista. Kyllä. No, mitäs hyviä puolia sitten itse olet joukkueen tekemistä muuten löytänyt ja missä on sun mielestä eniten kehitettävää vielä tällä hetkellä? No, on näistä kehitettävää joka osa alueella, mutta näin alkuun niin ylivoima kohti niin kyllä sitten hokkaampaa. Sitten vielä tarvitsen ihan sillä lailla niin hitotella, mutta niin ylivoima aika paljon saatu, niin olisi enemmän niistä maaleja. Niin kuin sanoin, joka osa-alueella on kuitenkin sitten parannettava vielä, että ei tässä vielä valmista on niin kuin mikään jota on. Meillä on aika hyvä kilpailutilanne tuossa joukkueessa, että jos on se tervettä kilpailua, niin joka päivä on porukka niin kuin ytimessä ja sitten on iskussa, mitä on ollut tämä parata. Ne kyllä kulkee, ne pelaa sitten. Ja kyllä, kyllä. Terve kilpailu on aina tervetullutta on ja ylivoimassahan sitä on totta kai aika paljon kehitettävää vielä ollut, että vähän verot puuttunut niin paljon ja hyvin pyöritelty kiekkoa, mutta ratkaisut sitten puuttunut, niin onko mistä asioista sitten puuttunut treeneissä, että millä tavalla lähdetään kehittämään ylivoimaa? No, maskipelaaminen on aika suuressa roolissa, että turhaan no, periaatteessa laukaisella ei ole hyvä maskiuka sitten, että sitä on ottaa muuten, että turhaan opiskella sitä kiekkoa, jos ei ihan tukitoimi sitten kunnossa. No viime kautta, kun vähän peilataan sinun omalta osalta, niin ihan hyvin onnistumista sait ihan tehopisteidenkin valossa. Valossa, niin millaisia henkilökohtaisia tavoitteita sinulla nyt on, kun pääset takaisin mestiskaukaloihin, niin mitä lähdet tältä kaudelta hakemaan? No, jatkaa siitä, missä hyvin muuna jäätiin, että ottaa se rooli tuosta hyökkäämässä roolissa kuin aikaisemmalla kaudella. Se on se päätavoite. Ihan realistiset mahdollisuudet sillä lailla. Ei ole niin suuria tasoja päätä sillä joukkueessa tällä hetkellä, mitä ehkä aikaisemmin ollut. Että kyllä. Se tavoite on tässä kärkikehtien roolissa. Kyllä, kyllä. No, mitä vahvuuksia sulla on omasta mielestä omassa pelaamisessa ja mitä omassa pelaamisessa on sitten eniten kehitettävää tällä hetkellä? No, vahvuudet on ehkä kiekon suojaaminen ja kamppailupelaaminen. Joo. Ollut tässä. Ja ehkä toi viimeistely voisi olla vähän tehokkaampaa. Paikkoihin pääsen kuitenkin aika hyvin. Niissä vähän semmoista raallisuutta tai suoraviisuutta. Kyllä. No, sitten vähän tämän päivän pelistä. Tuto on vastassa. Sarja 7 taisi tällä hetkellä olla. Ja eilen Kajaanissa Tutolla peli. Jokipuolella nyt on ollut lepohetkeä. Niin
mitä itse luulet tämän päivän pelissä, miten käy? Saa nähdä, että siinä on puolessa aina tutua pelas kuitenkin eilen, että ne voi ehkä vähän väsyneellä jalalla, mutta varmasti alkuun tulee sitten hyviä valmiina. Meillä taas ehkä vähän raikkaampi jalka voi olla, että alussa pitää olla hedellä, että sitten tutua ehkä sitä nostetta siitä hyvästä alusta. Mutta eihän toi meillekään kuitenkin. Paljon päätä? 5-2 meillä. Ketkä tekee maaleja? No Väyrynen varmasti, vois mä oleta vaihteeksi ja sitten Murasin Joni Savonlinnassa oli tuolla syvään peliin. Pakeista ehkä nostelin sen, kun olisi tänään onnistua. No, sit vähän tämmöstä, että mä sanon sille yhden sanan ja vastaan siihen sanalla, mikä ensimmäisenä tulee mieleen. Helpoin muu. Ensimmäisenä on Jokipoja. Äri. Mehtimäen tunnari. Samu Pitkä. Johtaja. Janne Väyrynen. Maalintakin. Ei enempää keksinyt tuolla. No, ei minulla tämän enempää. Onks jollain jotain kysyttävää, mitä haluaa esittää tähän päälle? Mä voin kysyä sen verran, että miten se näyttää, kun siellä on kuitenkin johtavia pakkeja, Essi ja Juuso. Siellä oli jonkun verran, niin kuin viimekin pelissä tuli pakeille virheitä, siis oma pään sitä virhettä. Että semmoista vähän niin kuin nuoremmille henkilöille, että onko sitä puhuttu paljon, että rauhoittaa sitä peliä, ettei hätänä eikä heitetä? No ei sitä ainakaan niin kuin minun läsnä ollessa puhuttu, että niitähän tulee nyt kaikille. No, joo, joo, sen ymmärtää, että ne kaikille tulee, mutta jos se vaan näyttää, niin... Joo, ei. Eikä, no, katsoja heti se helppo vierestä kannalta ja katsoja. Niin, ei ole sillä tavalla, että virheinä aina tuleekin sitten ja varsinkin, sillä ei ole niin paljon kokemusta, niin... Niin, ja se... Ei tässä ole mitään sen suurempia on, jos olisi tullut. Eikä mitään pokka tulisikaan. Niin, ei, ei, kyllä, kyllä. Ensimmäinen. Onko muilla jotain mielen päällä, mitä haluaisi tähän esittää? Eipä taita tähän kummempaa sitten olla, niin ei vaan kiitos paljon haastattelusta ja onnea tulevista. Kiitoksia. Kyllä. Kyllä. Se on vaan päästä pelaamaan.